Ai terve. Tuu peremmälle. Muistatko Seppo sitä, kun Lasse meni homon kanssa naimisiin? Kumpaakohan sä nyt oikein enemmän ajattelet, pontikka? Vai homoja? Aivan varmasti. Homoja. Tietääkseni. No, takaa ja takaa. Vähäksi aikaa. No sehän on hyvä. Hei Seppo. Homo. Fantasia jatkuu. Mutta nyt mä keitän meille isoäidin. Sen mä voisin vielä antaa itselleni anteeksi, että mä en nähnyt paskaa. Että mä ajoin sen yli ja jätin... Hiljaa! Helvetti. Kyllä helvetti. Hei, mut mähän voi heittää sut ulos täältä. Ja näin, olkaa hyvät. Ja Seppo, Ismo Laitala salakuuntelee mun asuntoa. Mutta sittenhän se kuuli, kun... Mä joudun suoraan suihkuun. Ihan varmasti.